60 ensimmäinen. 60. 80 ensimmäinen. 100. 100 euroa ensimmäinen. 100 euroa toinen. 110. 110. Ensimmäinen, 110, toinen. Ja 110 euroa ensimmäinen, toinen. Ja Kimmo Perkkiö, sait huutokaupasta ainakin kassin kameralle. Mitä muuta tuli hankittua? No, samalla kun kassia huusin, niin vahingossa sitten huusin tuossa höyläpenkkiä ja se sitten napsahtikin kohdalle, että nyt on kotona vähän selittäminen tässä, että miten tässä näin kävi. Siis kyseessä on semmoinen täysmittainen koululuokista tuttu vanhan liiton höyläpenkki. Kyllä, mutta täysmittaista flyygeliä tai pikkuflyygeliä kävin ostamassa tässä näin, että koko luokka on ehkä sama, mutta pikkusen eri käyttötarkoitus. Flyygeli taisi jäädä tällä kertaa saamatta, mutta ihan tuota, niin ilmasoittopeliä ei kotia tarvitse lähteä. Että joo, eli flyygelin hinta nousi niin kovaksi, mutta sitten tuossa niin, sattui tuommoinen harmoni silmään ja sen sitten erehdyin huutamaan tästä näin. Että mitäs vieläkö mennä sitten jatkaa huutamista ja täyttää pakun tavaralla? Vähän pelottaa, että uskaltaakohan tuonne mennä kattelemaan, ettei tartu vielä jotain muuta mukaan, mutta kai se on pakko jo kurkistaa, että mitä siellä oikeasti myydään. Että käytkö yleensä näissä kaupungin huutokaupoissa tai poliisin huutokaupoissa tutkimassa vai tulitko nyt ensimmäistä kertaa juuri tätä flyygeliä hakemaan? No, poliisin huutokauppaan minä yritin mennä, mutta myöhästyin tietysti. Nyt olin sitten ajoissa ja joskus on käynyt tuommoisissa kuolinpesän huutokaupoissa ja muussa, mutta aika vähän se. Ihan turvallisuussyistä. 30 000 ensimmäinen, 30 000 toinen. Ja 30 000 ensimmäinen, 30 500 ensimmäinen, 30 500 toinen ja 30 500 ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Ensimmäinen 240, toinen 250, ensimmäinen 250, toinen. Onko omalla tontilla vettä? Pääsetkö rantaviivalle? On kesämökillä vettä, mutta ajattelin lähinnä kun harrasta sukeltamista, niin sukelluskäyttö on tosi hyvä, että voi mennä vähän etemmäksi umpivettä, avovedelle ja sieltä sitten mennä sukeltelemaan. Mites tuo hinta? Uskoitko, että nousee näin korkeaksi? No, kohtuu hinta. Eiköhän tämmöinen pari tonnia kuitenkin maksa uutena. Tulitko ihan vartavasti huutokauppaan tätä kumivenettä hakemaan vai sattuiko vain silmään? Sattui silmään valitettavasti. Tuliko muita hankintoja tehtyä? No, tytölle piano, Hellaksen piano 150, että ihan kohtuuhinta sekin. Mitäs kotona ollaan mieltä, kun tullaan mittavia hankintoja kanssa takaisin? No, vaimo on tottunut kyllä, että ei sinne sen kummasempaa. Käyttäkö usein näissä huutokaupoissa? No, yritetty joka vuosi melkein käydä.